Unissa kävelijä kulkee, katu syttyy varjoissa, tornit kohoaa, mut seinät kuiskaa virheistään. Kello pysähtyy, aika vääntyy taaksepäin. Todellisuus ja uni, kumpi kahleista enemmän vaan? Kadut täynnä peilejä, särkyneitä sirpaleita. Jokainen heijasta valintoja, joita en voinut peitä. Siltojen alta kaikuu nimet, joita en voi enää kutsua. Seinissä raaputuksia. Miksi päästit kaiken murtumaan? Valot vilkkuu kun muistot, joita pako juoksen unessa. Ne saavuttaa hereilläkin saman tuloksen. Talo ilman ovia, ikkunoista nauru mennyt. Kaupunki on labyrintti, johon syyllisyys kätketty. Unissa kävelijä kulkee, katu syttyy varjoissaan. Tornit kohoaa, mut seinät kuiskaa vireistään. Kello pysähtyy, Aika vääntyy taaksepäin. Todellisuus ja uni, kumpi kahleista enemmän vaan. kahleista? Silloin päässä seisoo hahmo, kasvossa ei piirteitä, kysy hiljaa. Entä jos huomenna ei mitään jää? Korkeat tornit romahtaa, paino painaa rinta. Tulevaisuus näyttää suden, joka varjossa vaani ja virnistä sanat kaikuu. Sun tie on kapea, sortuu helposti. Ja alat raskat, sydän hakkaa, pelko kysy rehellisesti. Onko parempi herätä vai jatkaa pimeää matkaa? Entä jos huominenkin on vaan harhaa? Valo välähtää, mut se onkin neonin kylmä hode. Sormi koskee oven, käsi uppoaa kuin ilmaan. Huudan nimeäni, mut kaikuu vain tyhjys takaisin. Onko tämä uni vai totuus, joka vangitsee jalat hiekkaan? Silmäni aukeaa, katto tuttu mut vääristyy. Huone hengittää, varjot tanssii seinillä kun harrat. Yritän nousta, mutta lattia veny mereksi. Vesi kylmä, mutta ääni kuiskaa. Tämä on todellisuus. Käännä katseen, ikkuna auki, kaupunki sama. Sama katu, sama torni, sama pimeys takana. Jos tämä on herääminen, miksi sydän vielä kysyy? Oliko uni turva totuus vai vain uusi vankityrmä? Unissa kävelijä kulkee, herää tai ei, sama tie, kaupunki kuiskii. Olet vapaa vasta kun hyväksyt sen.